Nyt ollaan uuden äärellä, eli Valkeakoskelle ollaan rakentamassa upealle paikalle Asunto Oy Valkeakosken 4 Apila -nimistä rivitaloyhtiötä. Tänne Apilapellon tielle Tietolaan ihan lähelle keskustan palveluita, hyviä liikenneyhteyksiä, mutta ihan huikealle sijainnille on tulossa uusi rivitaloyhtiö, johon rakenteilla on kolmioita, kolmehuone keittiö, sauna, rivitaloasuntoja, 2 eri kokoa, autokatokset, tasokas, varustelutaso, edulliset asumiskustannukset, oikein mainio kokonaisuus on tulossa. Me esitellään meillä tietysti toimistolla näitä ja netin kautta mielellämme näitä kohteita ja tietysti täällä paikan päällä tänne on laitettu merkinnät, missä tontin rajat kulkevat. Tervetuloa tutustumaan!